Joo, ja tänään korjauskohteena tietokone. No siinä. Meillä lähti jotain irti, mutta pistetään takaisin. No, pistetään sinne uudet ohjelmat sisälle. Pistetään kunnolla kiinni. Nämä on työkaluja. Ja pistetään se on nyt siellä aika hyvin sisällä. Sitten otetaan työstettävä kohde hellästi irti. Ja pistetään pöydälle. Annetaan vähän uutta maalia pintaan. Saadaan kaunis väri pintaan näin. Tällä tavalla näin. Kuivausprosessin nopeuttamiseksi voimme polttaa maalin kuivaksi. Oi. Näin saatiin kaunis pinta, joka ei ollenkaan tartu sormia. Toki merkit sun muut eivät näy tässä, niin voimme vähän ottaa sitä maalia sitä pinnasta. Näin, niin saadaan nämä merkit läpi täältä näin. Tällä lailla, näin. Noin. Vaihtoa tämmönen kaiken näköisen, niin merkit voi maalata toki eri värillä. Näin. Kaiken turvallisuuden nimissä on hyvä ottaa aina akku irti ennen kuin ruvetaan tekemään mitään tarkempia operaatioita. Sitten kun tämä etupuoli valmistuu, sen jälkeen takapuoli asennetaan tämä kiintolevy tänne kiinni. Näin. Se voi vähän pistää vastaan, mutta se siinä aina menee. Noin. Vielä hienosti näkyy. Näin. Sitten mä näen tuon kokonaisuuden, kuinka kaunis se on niin näin yleensä. Nämä on tällaisia pieniä, vaan ei näistä nyt oikein mitään ole ikinä tullut, mutta akulle kun ei oikein niinku ole tuo normaali alkuperäinen paikka sovi, niin sitä voi aina pistää yhtä paikkaa. Se on aina hyvä vähän suojella siinä. Tolleen hyvin niin pysyy siellä sitten, ettei tuu jälkeenpäin sitten mitään. Sitten vaan lahaja paketti. Se voi sitten antaa kaverille tai sukulaisille tai kellekä ikinä haluaa. Se on siitä. Täydellinen, jos en sanoisi.
Kiintolevi ei kauan pysynyt kiinni. Otaanko 5 minuuttia? No ihan hyvä sitä. Näin. Se on siinä.